Hei, olen Heikkisen Jaana, ammattiopisto Luovin haku- ja neuvontapalveluiden opinto-ohjaaja. Olen mukana NOPO-hankkeessa, jossa kehitämme Oulun seudun nivelvaiheen opinto-ohjauksen toimintamallia kansalliseksi toimintatavaksi. Näin vastaamme oppivelvollisuuden laajentumiseen mukanaan tuomiin muutoksiin. Kehitämme ja vahvistamme oppilaan yksilöllisen ohjaustarpeen mukaista uraohjausta ja nivelvaiheen ohjauspalveluita niin, että perusopetuksesta toiselle asteelle siirtyminen saadaan sujumaan. Hanketta koordinoi Oulun kaupungin sivistys- ja kulttuuripalvelut ja hankekumppaneina toimivat ammattiopisto Luovi, koulutuskuntayhtymä OSAO ja Hämeen ammattikorkeakoulu. Hanke käynnistyi helmikuun alussa 2021 ja se päättyy toukokuun lopussa 2023. Hanke toteutetaan opetus- ja kulttuuriministeriön rahoituksella. Lue lisää toiminnastamme luovi.fi.